siinäpä lähettää uuden jakson pari ja katsotaan, siinä on Rutlesilta tullut niin haavi, uusi haavi myyntiin ja mennään aika pieneen tilla, että se on kokoontaa tuolla teleskooppivarrella ja tässä on kelluvan rakenne, eli tätä pystyttää hyvin käyttämään sumppuna ahvenille ja kaloille, kun tämä kelluu, tämä rakenne, kun se laitetaan tuossa laajan yli tuohon vetteen, niin se ei ole uppava tuo rakenne. 60 senttiä on tämä, kun on taitettuna näin, niin 60 senttiä on tämä pituus. Ja 148 senttiä on sitten kokonaispituus. 400 grammoa painaa tämä ja näin nikkästi. Ja katsotaanpa, saataisiko tuosta yhdellä käällä ihan tuosta napsautetta ja noin, niin se on kasassa ja tuossa on rulla, millä suohan sitten näin. Sitä on hyvä käyttää sitten ahvenillekin ja muille kaloille, niin pistetään vaan tästä laaja yli roikkumaan ja käyttää sumppuna. Kahtakkeen mikä möökkö. Silmästä kiinni. Perhana, kun minä en sanonut väsytystä naahalle, mutta on melko pötkälle. On paksu pötkälle tämä haavi. Silmästä kiinni. Voitteko uskoa? Keulamoottorilla etteenpä, kenetä pystyy mikki tänne. Tänne pystyy tätä mikkiä. Mulla on tämmönen iso mikki tässä, mitä pystyy kääntämään tänne puheeseen päin nyt. Niin. Ilta on tässä. Paljonko se kello on? Paale 9 on illalla kello nyt. Ja ahventa löytyi pikkusen muutamia, mutta ei ollut ennen. Niin kuin täkyä oli hirveästi ja täky ympärillä joettaa ahvenia, mutta nyt oli kalaa siirtynyt. Ei ollut se ahve ennen niillä samoilla peikolla kuin se viimeisen oli, että niin äkkiä se tilanne muuttuu, että siellä missä viimeisen oli, niin eipä kalloa, että siellä on nyt haakia. Haakia siitäkin eestä, että no 107 senttinen haaki tuli, mutta se nyt ei ihan kohaikaa kalaa ollut, mutta niin. Harmittaa kyllä hirveästi, kun se jää, kun se on tämä GoPro semmonen pekoti, että se tekee semmosen tilti, että se ei punainen valo vaan palaamaan, eikä se vaikka akun kun ottaa irti, niin saa se taas toimimaan, mutta olisin halunnut tuon väsytyksen kyllä naahalle, että parikymmentä minuuttia minä sen kanssa tappeli, että se on tuuria kyllä, että kun on silmästä tarttunut kiinni, niin se silmästä on tuo haaki kiinni, niin eihän se muuten olisi kyllä ylös tullut. Ja hyvin meni, mahtuu tuohon rutlesi haaviin, niin kyllä siihen metrikalaa mahtuu, 107 senttinen meni, että ei mitään. Haavi on, nyt on, voidaan sanoa, että rutlesi haavi on korkattu ja ahven vastakin voidaan sanoa, että metrikalaa, ahvenkeppikin niin tainuttaa metrikalaa, että ei mitään ongelmia. Tässä katsoin vielä yhden tuommoisen pikku kaasikorjaan, missä on vähän sellaista karikkoa, että jos sattu siellä ahventa vielä olemaan, niin no niin, nyt lähdetään sitten järvelle ja nyt on Eemi-poika mukana. Katsotaan, että saataisiko sille Eemille niin ahvenia sieltä. Löytäisikö sieltä ahvenia järvestä, niin pääsisi vähän pilikimmään ja koettamaan, että napsiiko se vai eikö se napsi. Mutta joo, näistä pikkukalamiehistä, kun sitten nuorena kun aloittaa, niin näistä niistä tulloo sitten niitä tulevia kalamiehiä. Ei ihan rennosti otetaan tuossa ja etittää ja paistellaan vähän retkikeittimellä makkarata ja näin. Ja mehua juu. Niin. No niin, aloitetaan tässä Eemin kanssa, niin laitettiin tuosta Rutlesin Reaper-vaappu perään ja Eemi pitää siinä nyt vappoa kuule käänsä ja tällä vähän katsotaan tästä matalata alueesta, että löytyykö tästä ahvenia.
vähän tämmöstä pari metrin vettä. Vettä ja kyllä se sieltä sitten vapaa ruppee nytkemmän, kun se ahven tarttuu. Nyt on Eemi, nyt on kala. Nyt on sinun ensimmäinen, elämän ensimmäinen, kato mikä sitä tullo. Elämän ensimmäinen kala tullo nyt. Hyvä, kello on vuo. Kato haaki. Vie vaan siinä, vie siinä. Haaki tuli ensimmäisessä kalassa elämän ensimmäisessä kalassa haaven sait. No niin, ja meno jatkuu. Uutta vettä on perillä ja kyllä se on tuo eka kalan kun saapi mies, niin se on kuule tärkeä homma tässä. Niitä pitää, niitä kokemuksia kun tullo, niin niitä se kuule purro se kalakipinä sitten. No niin, ja tuossa on kalaa kiinni miehellä. Katsotaanpas mitä sieltä Eemi tullut. Kello on vuo, hyvä. Raahallisesti vuo. Hyvä. Tietä se tulloo kalakoon. Kellohan vuo, noin. Ja kato haaki tuas. Haaki tuas. Kato mikä on haaki. Nähän oot haakimies. Sä oot haakimies. Niin sama. Ei se sama ole, kun se on eri haaki tämä. Vielä tuossa meidän nosta ylös. Nuorison kanssa ollaan kalassa, levettiin vaappuja vetämällä, riipperiä viettiä. Sitten eilis irrotat vaan ja sinne vesisankkoon laittot. Kyllä joo. Nosta. Malvissi. Kylläpä nyppi. Viet. Viesentis Malvissi on vielä. Nosta kato miten iso ahven.
niillä pyssätä, ei meillä heiluta koko ajan. Nyt, kato, se lyöpä silloin kiinni, kun sinä pyssätät. Jätkä. Hyvä. Hyvä, sillä Eemi vetelee kaloja kovasti. Siitä se lähtee kalamiehen uraan. Sieltä tullaan vahto. Tässä on ihan hyvä ahvensäpinä. Nosta. Kato mikä möykky, kato. Hirveä ahve. Kato mikä möykky. Annakin 400. Sä bleedillä heittelen, minä heittelen pojat pilikkiä tuossa. Sieltä tuli oranssi bleedi. Minä heittelen tässä, niin niitä tullaan koko ajan tähän venneen alle perässä. Onko kiinni? Hyvä, kato, se tullaan bleedin perässä tähän sitten perässä, niin tässä toimii niinku tällä yhteistyö. Yksi heittää ja kaksi pilikkiä. Hyvä, Eemi, nosta. Kato, oho. Eemi saa äsken lähemmäs puolen kilo ahven. Hyvin naakkuu tähän bleediin. Ei kun se ei pysynyt. Kato, kato, on. Omia laitettiin ärsyväri, oranssi nyt. Oranssi laitettiin ärsyväri, sinne vaan. Takaisin ja... Totta, onko se... Nyt on kiinni, on, nosta. Nosta. Kato mikä möykky. Nyt on Eemi iso möykky. Kato mikä ahve. Ei hyvä isä. Mikä tiellä on? Eemi. Kiinni. On. Nosta. Noni Eemi, hyvä. Kato mikä ahve. Vielä alkaa kuule sankko täyttyä. On isoja ahvenia, ei mikkiä saada. Hyvin. On kahta. Hyvä Eemi, onko kiinni? Kahta, että missä suunnassa parraten tärppi tuossa linjassa on nyt. Tuossa on hyvän kokoista ahventa. Laitetaan konnella tuohon tuota kohti, niin minä luulen, että kohta rupeaa taas vavaat värisemään. Nyt pientää hyvin. Jos on ahven, niin nyt on hyvän kokoinen. Ihan rääkkänä rahti. Kahtokkee mikä möykky. Onpa hyvän kokoinen. Puolen kilon möykky. Sieltä suunnasta ja kahtokkee hyvän kokoinen.
Nyt on 7,5-senttinen sättäli. Mä ajattelin, että mä pistän isommata välillä, niin ihan rupeaisi naakumaan. Isompata jikiä välillä, niin kyllä ottaa isson. Tuosta sektorista se löi. No heti on, kato. Se ei tarvinnut, kun pohja tipahti, niin heti kiinni. Tuonne me pojat mennään keulakonnella seuraavassa. Siellä on näköjään hyvän kokoista ahventa tuossa. Kato. On hyvää ahventa. Tuohon 7,5 senttisen napsiin nyt. Oho, tippuko, hyppäskö sitä kalasankosta? Joo, nyt tässä pikku hiljaisempi hetki ollut. Mutta ahventa on tullut hyvin pikkujikeillä ja sitten bladeillä ja perspinnerillä, että nyt vetän tässä vaappua ja vaappu on tuossa perässä ja katsellaan tuossa, että josta löytyisi joku spotti tästä. Ja voi olla, että sitten kun se lopettaa tuon rykimisen, niin saattaa se ahven vaan hävitä, että tässä on aikaisemmin ympäriinsä sitä ahventa, mutta tuossa näkyy nyt luottamassa muutama taas pari kolme ahventa olla tuossa. Katsotaanpa tätä seutuessa, jotta jo ruuvussa näkyy, kato. Hyvää ahventa oli. Ja holy diver. Holy diver. Hyvä satsi ahventa, en voi muuta sinä melkein sanko, pönttö täällä. Ja minä sanoin, että siinä on 15, on varmaan 15-20 kiloa tuota ahventa, että on kyllä, ollut kyllä hyvää ahventa, en voi muuta sanoa. Ja Eemikki saa pilikillä niin hyviä ja eiliskansan niin hyviä möykkyjä tuli. Niitä se lähtee, kun nuorena aloittaa. Niin lähtee tuota kalastushommat liikkeelle ja blade toimis, perspinneri, sitten pikkuset smallvis vitoon ja sitten sättaili pienet koot. Jo, että tuli sitten kasattulla 7,5-senttisellä sättailillä, mutta yleisesti niin pienemmällä koolla niin oli ja siinä oli selvät syöntipiikit. Ihan selvät syöntipiikit, kun mäntti, siinä tuli ensimmäinen ja sitten rupesi pikkuhiljaa raahottumaan, mutta kyllä niissä tullut selvät ne syöntiajat, milloin se napsi tästä oli sitä ahventa ympärissä pyöri sillä. Mutta tämmönen jakso, että tässä on vähän kaikkea, haakihommia, iso haaki tuli ja tuota vetohommia vähän ollut ja yllästä kalastusta ja näin. Ei siinä mitään. Näihin kuviin ja tunnelmiin muistakin ennen kaikkea, niin nuorisoa kannattaa käyttää kalasta, että niistä tulevia kalamiehiä ja siitä se into lähtee siihen koko hommaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.